Moikka taas kaikille! Mun nimi on Iida ja katsot mun Koskari-ohjelmaa. Ei ole mitään kivempaa kuin viettää riemukas päivä Koskikeskuksessa. Koskikeskus on täynnä elämää ja ajanviettomahdollisuuksia. Tänäänkin me vietetään lasten päivää. Keskusaukiolla esiintyy kengurumeininki, Riesa Pelle, siellä on tanssikoulua ja piirustuskilpailuja. Aika huikeata pöhinää tulossa. Sen lisäksi me käydään nyt tsekkaamassa trendiparkut TikTokilla. Sen jälkeen mikä on hitti, trendi, pakko saada kengät pampa. Se selviää pian. Ja sitten Puularno Pyyre on uusi lastenvaateliike, jota on kovastikin odotettu Koskikeskukseen. Meidän mukana pääsit ensimmäisten joukossa tsekkaamaan, mitä kaikkea sieltä löytyy. Mutta ensin trendifarkut, Big Pop, let's go! Hello! Moikka! Moi Iida! Anna! Moikka moi ja kiitos kun saatiin tulla. Kiva kun tulitte. Hei, kauanko te olette ollut Koskikeskuksessa? Nyt on reilut 2 vuotta, että ollaan tosi hyvällä paikalla tässä just sisäänkäyntien kupeessa, että on helppo löytää, että on tosi kiva olla Koskarissa. Kyllä, ehdottomasti. Hei, pakko kysyä. Teillä on kuulemma joku trendifarkkumallisto, mistä mä en ole kuullutkaan, mutta kuulemma kaikilla sellaista on, niin mikä se on? Eli siis tosiaan Never Denimin farkut löytyy superflexia, supersoftia, tosi mukavat, joustavat jalassa, jotka siis sopii kropalle kuin kropalle, niin helppo ostaa. Hei, käydäänkö katsomassa? Mennään kattoon. Yes. Yes. Eli tosiaan täältä nurkasta löytyy kaikki meidän farkkumallit. Meillähän löytyy tosi paljon erilaisia malleja, mutta minkälaiset sä olisit ehkä enemmän tykännyt tämmöistä vähän korkeammasta vai sitten matalammasta? Varmaan toi vähän korkeampi, eikö se ole aika trendikäskin tällä hetkellä? Joo, korkea vyötärön on aina semmoinen, mikä on aina in, ja se on semmoinen, mitä ihmiset eniten ostaakin. Tosiaan tästä pöydästä löytyy tätä korkea vyötäröistä. Löytyy superflexia, softia eri väreissä pesuissa. Et olisiko tykännyt ehkä enemmän tämmöisestä mustasta? Joo, totta kai. Musta on aina hyvä. Joo. Et toi on tosiaan toi meidän superflexi. Tosi joustava, sä voit itsekin sitä testata. Okei, nyt on kyllä oikeesti superflex. Kyllä. Yes. Wow. Aika upeeta. Miten nää eroaa tää superflex ja se softi? Elikkä tää on tämmönen siis tosi joustava. Samaten on toi meidän softikin, mutta se on ehkä pintapuolisesti vähän semmonen pehmeämpi ja kumminkin napakampi niin kuin materiaali. Mut tosiaan molemmat joustavat, mukavat. Kyllä. Yes. No onko näissä sitten eri pesutavat tai jotain? Minkälaiset pesuohjeet tällaisille superflexeille? Ihan periaatteessa samat pesuohjeet kuin kaikissa farkuissa, eli mahdollisimman harvoin. Kannattaa heittää sinne koneeseen, sitten kääntää nurinperin ilman huuhteluainetta. Ja kannattaa suosia tuulettamista ja pakastamista kumminkin ensisijaisesti. Alright. Eli ei huuhteluainetta, pakastaminen. Joo, eli heittää vaan pussissa pakastimeen, antaa olla pari tuntia tai yö yli siellä, niin freesaa tosi kivasti. Siinäpä aika oiva vinkki. Hei, mennään kokeilemaan tällaisia. Nämä on huippujuttu. Mites hei ne farkut, miltä ne tuntuu? No aivan ihana. Joo. Siis nämä on sellaiset, että näissä voisi tehdä vaikka kyykkyhyppyjä. Nämä on tosi joustavat. Sepä se. Koko on oikee, näyttää just siltä, miltä pitääkin. Joo, ja paremmalta. Kyllä. Ja yllätyin tosta koosta, mutta nämä on niin joustavat, että... Kyllä. Että tiesit kyllä oikein koon. Joo, sä olisit ottanut ensin isomman, mutta se meni just toi pienempi. Aivan ihana, että nämä lähtee ehdottomasti mukaan ja kannattaa tulla katsoa. Jes, mahtavaa. No niin, nyt kyllä löytyi täydelliset farkut. Kiitos Anna. Kiitos paljon. Olet selkeästi oman alasi ammattilainen, en olisi itse näitä osannut löytää. Ja suosittelen kaikille, tulkaa ihmeessä käymään Pikpokissa hakeen kunnon farkut. Kyllä. Hei, mutta kaikki ei ollut tässä vielä. Teillä on kilpailu tulossa. Yes, eli tosiaan kannattaa tykätä tästä videosta, niin me arvotaan kaikkien kesken tämmönen yllätyspalkinto. Tadaa! Ja tykkää tästä videosta Koskikeskuksen Facebook-sivulla, niin osallistut arvontaan. Arvonta suoritetaan 15.9. Onnea arvontaan. Me sanotaan nyt täältä moikka! Moikka! Moi moi! Huippusuosittu lastenvaateliike Puularno Pyyret eli Pop on tullut Koskikeskukseen ja tarkkaan ottaen tähän apteekin viereen. Käydään nyt ensimmäisten joukossa katsomassa, mitä kaikkea ihanaa täältä löytyy. Täällä ollaan nyt liikkeessä ja tässä mun kanssa on Anu. Moikka! Hei. Heipä hei ja tervetuloa Koskikeskukseen! Kiitos! Miltä nyt tuntuu olla täällä? No. Tosi kiva olla täällä. Me ollaan oltu täällä nyt 1,5 viikkoa ja ollaan kyllä kaikki tosi tyytyväisiä, että me tultiin tänne. On kiva.
Hyvä kuulla. Olette siis kotiutunut hyvin. Kyllä. Mahtavaa. Teillä on nyt sitten joku kuuluisa raitamallisto. Joo, eli raitamallisto on se, millä me aloitettiin vuonna 1976. Nämä on laadukkaita, kestäviä, niin kuin monikäyttöisiä vaatteita. Yhä edelleen tehdään samalla niin kuin kaavalla kuin silloin melkein 40 vuotta sitten. Oho. Ja tuntuu kyllä tosi ihanalta tämmöiseltä pehmoselta. Joo, tää on tosi mukava päällä ja niin kuin sanoin, niin pitkäikäinen, eli kun omalle lapselle jää pieneksi, niin sitten sitä annetaan eteenpäin, kierrätetään. Niin just, ja tuntuu lapsen ihollakin varmasti ihanalta. Kyllä. Hei, raitamallistoon liittyen, teillä on joku tervetuliaislahja. Joo, eli me haluttaisiin jakaa tällaisia raitakasseja. Noniin, sehän onnistuu. Nämähän on kätevän kokoisia pikkukasseja. Joo, mielellään se on mukava. Mekin jaetaan näitä muutama. Hyvä. Ei mitään, kuule. Tervetuloa Koskikeskukseen. Nauttikaa täällä olosta. Kiitos, varmasti. Kaikki vaan nyt liikkeeseen käymään, katsomaan mitä kaikkea ihanaa täältä löytyy. Joo, tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos. Täältä löytyykin käytävältä tällainen ihana seuro. Heipä hei! Moikka! Tulin kysymään teiltä, että onko Puularno Pyyret lastenvaateliike teille entuudestaan tuttu? Juu, on kyllä. Ideaparkin liikkeessä ollaan käyty. No niin, tiesittekö, että he on nyt muuttaneet tänne ykköskerrokseen? No äsken menin sieltä kautta, mutta en ehtinyt poikkeen. Huomasin kyllä, että liike on tullut. Näin on. No, he haluaa tervetuliaislahjana nytten ojentaa tällaisia raitamalliston kangaskasseja. Niin tästä saat maistiaiseksi tällaisen. Kiitos, kiitos. Ihanaa. Toivottavasti sitten tietysti paremmalla aikaa sinne liikkeeseenkin piipahtamaan. Oikein. Joo, käydään. Hyvä juttu. Kiitoksia ja mukavaa päivän jatkoa. Kiitos samoin. Kiitti. Well, hello. Hello. Hi. How are you? I'm good, and you? I'm fantastic. I wanted to ask you, how often do you come to Koskikeskus? I just moved to Tampere about 2 months ago. I come here around 2 times per week, maybe 3. My friends actually like to have lunch here, this big Brazilian group. So we come often to have lunch and walk around a little bit also. I like to drink the juice from there. It's a nice place. Oh, fantastic. Yeah. Did you know that there is a new kids clothing store downstairs? No, actually, I didn't hear yet, but that sounds very nice. It is very nice. Puularno Pyyret, they also call it Pop. Okay, and how old is it? It's from newborn to... Yes. Oh, that sounds good. I came here to see a dress for her baptism, so maybe I get a look there. You definitely should. Maybe they have just the one for her. Yeah. Well, they are giving out these fantastic bags because they just moved here. So these are gifts for new customers. So they would want you to have this. Thank you. That's very lovely. Thank you very much. Thank you so much and have a wonderful day. And maybe we'll see you at Puularno Pyyret. Yes, for sure. You too. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. No heipä hei. Hei hei. Mikä on teidän perheen tuonut tänään Koskikeskukseen? Me ollaan lähdetty ihan kesälomareissulle. Ja Koskikeskus on se päämäärä, välipysäkki, mikä se on? No kyllä me ollaan tuonne Holiday Clubin kylpylään menossa, että pikkukakkospuiston kautta tänne vähän soppailemaan. Kuulostaa kivalta, vai miltä se pikkukakkosen puisto kuulostaa? Hyvältä. Mahtavaa. Hei, täällä on uusi lastenvaateliike muuttanut tuohon ykköskerrokseen, Puularno Pyyret, eli Pop. Ja sieltä halutaan antaa tervetuliaislahjana tällaisia raitamalliston kangaskasseja, niin nyt tästä saatte tällaisen sitten mukaan. Olkaa hyvä. Kiitos. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa täällä Tampereella. Kiitoksia, samoin. Kiitos. Me tultiin tänne keskusaukiolle käymään täällä juuri kengurumeininkin esiintyä. Täältä löytyi aivan ihana pari. Heipä hei! Moikka! Mikä toi teidät Koskikeskukseen tänään? Me tultiin viettämään tämmöstä isätytär laatuaikapäivää. Kuulostaa ihanalta. Mitä on ohjelmaan kuulunut? Me käytiin kattoon tossa Riasa Pellee. Sitten me käytiin Sadelle ostaa vähän vaatteita. Sitten me käytiin kengurumeiningin keikalla tossa äsken. Nyt varmaan seuraavaksi mennään sitten syömään. Ai, kuulostaa ihanalta. Käyttäkö usein Koskikeskuksessa? No varmaan kerran 2 kuussa tulee käytyä. No niin, sehän kuulostaa kivalta. Varmaan löytyy aina kaikenlaista mukavaa touhuamista. Hei, oikein ihanaa loppupäivää teille ja hyvää ruokahalua. Kiitos, kiitos. Moi moi.
No niin, karkut löytyy, niin nyt sekataan ne kengät. Eli palladiumit, pampat, hittikengät. Moikka. Moi. Tässä niitä sitten löytyy. Kyllä. Meidän pampahait. Pampahait. Kyllä on tukevaa tekoa. On. Järkevä trendikenkä. Järkevä trendikenkä. Kyllä. No niin, kuulostaa hyvältä näin niin kuin Suomen keleihin ja meininkiin. On. Näissä on kunnon pohjat. Alun perin tehty lentokoneen renkaita. Tää tehdas on tehnyt. Alright. Ja siitä se sitten on lähtenyt. Just. Aika pitkäkin historia taitaa tällä palladiumilla olla, eikö vaan? Joo, se rengastehdas oli 1920-luvulla ja sodan jälkeen ne aloitti tämän kenkien teon. Kaikille oma väri. No niin, mä etsin sulle näihin keltaisiin. Väriä täytyy olla. Kyllä. Mutta hei, löytyy myöskin miehille, eikö vaan? Joo, niitä oli tällä puolella. No niin, tässähän näitä miesten palladiumeja. Ja. Hurjaa. Tää pohja mun edelleenkin kiahtoo. Tää on tosi tukeva. Oh. Täällä on kunnon tuettu pohjallinenkin itse asiassa sisälle. Näillä varmasti jaksaa kulkea. Mitenkäs tämmönen valkoinen väri? Tää on aika upea, mutta... On. Vähän arka, mutta siihen kun laittaa suojasuihkeen, niin kyllä se hyvänä pysyy. Aivan. Teillä on nyt sitten syksyn ja koulun alkojen kunniaksi hyviä uutisia. Joo, eli arvonnassa 2 paria menee sitten palkinnoksi. Huippujuttu, eli naisten tai miesten pampat, eli palladiumit, voit voittaa itsellesi, jos tykkäät tästä videosta. Koskikeskuksen Facebook-sivulla arvonta suoritetaan 15.9. Ei muuta kuin tsemppiä arvontaa. Käy tykkäämässä. Kuten taas nähtiin, niin Koskikeskuksessa riittää nähtävää ja koettavaa. Ja ostettavaa, varsinkin näin kesän jälkeen, kun koulutkin on taas alkaneet. Muista tykätä tästä videosta, niin osallistut automaattisesti arvontoihin. Kiva, kun olit meidän mukana. Ja nähdään taas! Ehkä jo huomenna. Moi moi!